Moi. Tänään pelataan Robloxia. Sori, mun pitää vähän etsiä Roblox. Noin. Mä en ole ikinä tiedä, missä se on. Tässä. Okei. Päivitä. Eli tervetuloa Lulu-kanavaan. Menkää seuraamaan, siis tilaamaan Tikkutempon kanavaa. Siellä on tosi hyviä videoita. Okei, pelataan nyt tätä. Jos tää video saa 2000 tykkäystä, niin me mennään tonne 24H-rampalla. Ei mä tuu häviämään. Jee. Mulla on 11 voittoa, kun mä vasta aloitin eilen pelaamisen, että joo. Tää on helppo. Ui. Mikä tää musiikki on ihan tyhmä? Onks kukaan täällä englantilaisia? Hiki. Uh-oh. Mistä en oo? Hiki, mikä? Hi. Mä haluan kerrottaa hiki. Hoi, onks täällä Länä? Kuka toi Länä on? Mun nimi tässä on. Älä hidasta sitä. Uh-oh. Mä oon tässä tosi hyvä. Okei.
Minä on toisen pelin. Okei, eli kiitti kaikille tosi paljon 12 tilaajaa. Ja josta saa... Ei 2000 tykkäystä, kun siis mun piti sanoa 20 tykkäystä, niin sitten. Mut mennään tähän Sandart, tai niin, Sandbox. Mutta on tosi hyvä peli myöskin. Tää on tämmönen, ei niin, tämmönen realistic, mutta joo. Tää on niinku tämmönen. Tää on niin pieni ruutu, kun tää on puhelimella pelaan. Sitten water. Sitten sinne voi mennä kaloja. Dirt. Nää on niinku noi pienet on kaloja. Cool. Ei. No. Tää on nyt sitä taivasta. Oho. Glass. Cool. Tää on niin kuin semmonen, mä en tiedä, joku haamukäärme. TNT. Niin tietty, metal. Okei, mennään täältä nyt pois. Mä en tykkää tästä oikein niin paljon, niin... Tää on hyvä peli tämä. Mä oon pelannut tätä tosi monta kertaa. Tää on tämmönen yksi juttu, te näette kyllä. Mennä siihen. Fifth game 10 times 20 times a game. I wanna go here. No, mä en oo mennyt tähän ikinä. Mun piti mennä tänne. Bacon. Hyi, miksi mä näytän täältä? Tää on sama ääni kuin Grow a Gardenissa. Cool. Tää on sama musiikki kuin Grow a Gardenissa. Tää paloo. Okei, eli... Joo, eli nyt Shh. You're a lolly.
Joo, eli joo. Sori. Mä haluan olla tänne. Egg. Sitten kun mennään tänne. Ja se niinku syö mut. Jami. Mutta tää video loppuu tähän. Niin. Tää on kestänyt nyt vähän aikaa tämmöinen 10 minuuttia 48 sekaa. Mut tää video loppuu tähän. Niin. Se. Moikka!